Anna tää äitille rautasen. Vähän vaikeeta aina vaan. Oi kun tippu. Anna. Anna kunnolla. Anna vielä kunnolla. Hyvä niin aikaisen. Vielä. No voi. No ei olisi kannattanut. No voi, anna nyt äitille se lautanen. No anna se lautanen nyt äitille. No, ei niitä rahoja voi syödä kuule. Anna lautanen äitille. Vielä. No vielä. No, annahan nyt. No, kunnolla. No niin, kiitos. Olipa hyvä juttu, niin. Oli, no mainio juttu.